Tervetuloa Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä olen teidän pelinjohtajanne Ilmari ja mulla on pöydässä 4 pelaajaa selvittämässä, riittääkö nopanheitot sinne, minne hahmot nyt pyrkivät pääsemään. Ja otetaan lyhyet pelaajaesittelyt ja kiinnostaa kuulla, että mikä fiilis tänään. Ja aloitetaan tällä kertaa sieltä suunnasta. Mä oon Helmi ja mulla on hermostuneen kutkuttavat fiilikset. Mun nimi on Valtteri ja mä oon vaan tosi kiitollinen, että mun hahmo on vielä toistaiseksi hengissä. Mä oon Aave ja mua jännittää. Mä oon Antti ja mulla on semmonen hepuli päällä tällä hetkellä, mitä mä yritän hillitä, että toivottavasti hillinnyn. Ja pitemmittä puheitta me sukelletaan syvälle Merhealiin. Luvassa on Merheal raudoittajat. Tummat pilvet ärjyvät yläpuolellanne, sade ropisee piiskaten puista vaunua, jonka sisuksissa te kannatte ja kuljetatte arvokasta lastia, minuarin höyryävää ruumista, taianomaisia sadonkirjan sivuja sekä aselähetystä täynnä uutta tuliaseteknologiaa. Ja nyt tämä kaikki on uhattuna, sillä teidän ympäriltänne kummittelevan järvilinnan rannasta on alkanut nousta valtavia kuohuvia aaltomaisia käsiä, jotka ovat vyörymässä hidasta, mutta pysäyttämätöntä tahtia tämän vaunun ympärille. Ja vaunuun on tällä hetkellä 2 kruununkaartin sotilasta vielä mukananne kiinnittämässä hevosia kiinni mahdollisen äkkinäisen paon saavuttamiseksi, mutta te olette kerääntynyt puolikaareen tämän vaunun vierelle. Valtavat kuohuvat aaltokädet tavoittelevat teitä kummastakin suunnasta. 2 teidän raudoittajahevosistanne hirnuu kaukaisuudessa ja kruununkaartilaisten hevoset jossain tuntuvat laukkaavan ehkä jo karkuun pyrkiäkseen. Ja te kaikki 4 seisotte siinä yön pimeydessä katsoessa tätä epäuskottavaa näkyä edessänne, mutta teidän on reagoitava siihen nyt, sillä pian vesi on vaarassa pyyhkäistä teidät kaikki tämän maan päältä. Mitä te teette? Vaunut eivät ole tarpeeksi nopeat, hylätään vaunut. Otetaan lastia ja lähdetään hevosilla. Selvä. Gustav, ota sinä minuarin ruumis. Eldrid, irrota hevoset. Aurelio, pidättele käsiä. Miten? Keksi jotain. Ja Brev ja Thomas, ottakaa niin monta käsikanuunaa arkusta kun saatte mukaan. Minä otan kirjan sivut. Käskystä! Brev ja Thomas syöksyy käsikanuunoiden luokse. Te syöksytte toteuttamaan omia tehtäviänne. Ja ensimmäisenä Gustav. Riittääkö niin, tai kuvaile vielä, millä suunnitelmalla menet vaunuille? Gustav juoksee kovalla vauhdilla vaunua kohti tehden käskyä, mutta samalla myös puhaltaen kotkapilliinsä, valmistaen kivinokan myös heidän yläpuolellensa. Riittääkö, Gustav, vahvuutesi tai ketteryytesi tekemään sen, mitä pyydetty on? Riittää. Saavut vaunulle, otat nopeasti Nialin käskyjen mukaan minuarin ruumiin. Kyllä. Ja otat sen kantoon, mutta huomaat, että staattinen sähkö värähtää kehoosi tämän minuarin ruumiista samaa aikaa kuin kipinöivä höyry kohoaa kasvoillesi. Ja riittääkö kestävyytesi kannattelemaan tätä ruumista, joka tuntuu sähisevän otteessasi? Minä teen tämän testin haitalla, koska minulla on petoksen arpi ja edelleenkin se minuarin voima, mikä repi Gustavin ruumiin riekaleeksi, vaikuttaa tähän. Se edelleen näkyy Gustavin kasvoilla salaman jättäminä arpina,
ja nyt ne samat arvet polttavat jälleen. Se ei mennä riittää, mutta Gustav puskee. Gustavia huimaa tässä tilanteessa. Se isku on huimaavaa. Hänen näkökykynsä vähän sumenee, mutta hän yrittää silti pitää kiinni. Ja se riittää. Pusket läpi sen epämiellyttävän tunteen ottaen taakan ja saat otettua Minuarin otteeseesi niin, että se ei ole enää vaarassa pudota. Samaan aikaan Eltrid, olet hevosten luona, ne hirnuvat ja kohoavat yrittäen takajaloilleen. Vaunu ja sen ohjakset hölskyvät. Ja riittääkö sorminäppäryytesi leikkaamaan hevoset? Ei riitä, mutta Eldrid puskee, koska hän on pelästynyt näiden käsien lähestymisestä. Ja hänen riittää. Juuri täpärästi se pelko tuntuu antavan pienen uuden varmuuden, nopean hengityksen, mutta myös nopeat sormet ja hevoset pääsevät irti ja kaiken tämän keskellä Aurelio, katsot näitä kohoavia, kuohuvia, aaltomaisia käsiä. Miten noita edes voi pysäyttää? Sitä Aurelio miettii. Näkyykö niissä minkäänlaista ihan heikkouksia? Mitään. Riittääkö Aurelion taianomaisten tieteiden osaaminen havaitsemaan heikkouksia tai jotain, mitä käyttää eduksi? Ei mennä riittää, mutta Aurelio ottaa epävarmuuden taakan. Ja Niiden edessä seisominen saa epävarmaksi. riittää. Mutta katsoessasi niitä aaltoja, ainoa mikä nopeasti tulee mieleen on se, että mitä lähemmäs ne tulevat, sitä enemmän kokoa ne menettävät, kuin ne venyisivät kauas keskimmäisistä vesimassoista järven pohjassa. Ainoa mikä voi teidät pelastaa on se, että te venytätte ne niin pitkälle, että veden on pakko palautua järveen, josta se on tullut. Muuta selkeää ei ole tehtävissä. Aurelio huutaa muille. Mennään vain kauemmas järvestä. Ne eivät voi tulla liian kauas järvestä. Nial, tämän kaiken aikana mitä olet tekemässä? Nial ottaa arkun, jossa on sadonkirjan sivut, ja virittää lukon niin, että se on helposti avattavissa. Ja hän pitää arkkua sylissään ja odottaa, että muut ovat saaneet tehtävänsä valmiiksi. Näet, että hevoset ovat nyt vapaina. Prev ja Thomas ovat lähteneet hakemaan omat hevosensa kauempaa ja teillä on nyt mahdollisuus lähteä pakoon, mutta ainakin kruununkaartilaiset ovat kääntyneet odottamaan sinulta merkkiä, Nial. Hevosille ja paetkaa! Hevosille. Te kaikki lähdette juoksemaan kavutaksenne lasteinen hevosten selkään ja lähtiäksenne näitä valtavia lähestyviä kouria karkuun. Ja nyt on syytä kysyä, että riittääkö teidän ratsastamisen taitonne tässä haasteessa? Ja Nial ja Gustav, te heitätte haitalla tämän heiton, koska teillä on vaikea lasti mukananne. Eldridillä ei riitä. Ei riitä. Gustav käyttää omaa ihmisen perustavaa kykyä, sopeutuvaa, ja hän käyttää raudoittamistaan, koska hän on tottunut kyllä tekemään tällaisia vaativia. Kyllä. Käytät raudoittajana oppimiasi taitoja ruumiiden kuljetukseen hevosen selässä. Minuar lentää. Pelgir. Mutta Pelgir on epäonnesi emäntä, koska karauttaessasi hevosen kanssa Minuarin ruumis tipahtaa jääden maahan ja samaan aikaan Nial huomaat, että sinun on tällä hetkellä mahdotonta päästä arkun kanssa hevosen selkään. Joudut valitsemaan juosten tai ilman arkkua ja myös Eltridin yritys ei riittänyt, joten Eltrid yrität ottaa hevosesta kiinni, mutta se lähtee laukkaamaan ja tajuat, että olet tämän haasteen edessä jalan. Ainoastaan Aurelio Ei riitä. ja myös sinä olet samassa tilanteessa. Te näette hevosten karauttavan kauemmas teistä. Valtavat aallot ovat syöksymässä niskaanne ja Minuarin ruumis makaa keskellä Gustavilta tippuneena. Te voitte päästä vielä pakoon jalan, Nial jopa arkun kanssa, mutta Minuarin ruumis, onko se jotain, mitä te voitte jättää taakse vai ei?
Gustav hyppää pois ratsailta ja lähtee hakemaan Minorin ruumista. Aurelio tulee myös. Aurelio ja Gustav, jommankumman teidän vahvuuden nojassa tämä kaikki on, eli kumman vahvuus riittää juoksemaan yhdessä Minuaria kantaen. Se on minun vastuuni. Riittää. Näette, miten Aurelio ja Gustav lähtevät juoksemaan Minuarin ruumiin kanssa. Eltrid ja Nial, riittääkö teidän vahvuutenne tai ketteryytenne pääsemään aalloilta karkuun? Eldridin kumpikaan ei riitä, mutta hän on raivostunut ja hän ottaa taakan. Riittää. Ja nyt Eldridillä riittää. Raivostuneena jopa Eltrid pääsee kirimään nopeajalkaisen Nialin tahtiin, kun te juoksette läpi tuhkaisen metsän, raapivien oksien ja säkkipimeyden, vain kuullen takananne vyöryvän veden äänet, jotka tuntuvat lähestyvän aalloksi takananne. Saman kuulevat myös Gustav ja Aurelio kantaen tätä välissänne sähisevää Minuarin ruumista. Ja Aurelio, riittääkö sinun kestävyytesi, kun tunnet kipinät tämän ruumiin ihollasi? Ei riitä, mutta Aurelio ottaa uupumuksen taakan ja puskee. Eikä siltikään riitä. Ja siltikään ei riitä. Otat haavan samaan aikaa, kun tämä valtava ukkonen kipinöi ruumiillasi, mutta teidän otteenne pysyy, koska Gustavilla on suurin paino ja lopulta te kaikki 4 kuulette valtavan jysähdyksen, kun tämä vesimassa kaatuu. Nial ja Eltrid, te tunnette vielä roiskeet kylmäävinä niskassanne, mutta veden massa ei ole tavoittanut teitä, vaan lähtee lipumaan kauemmas ja kauemmas. Nial pysähtyy. Hän ei jatkakaan eteenpäin. Hän seuraa vesimassaa ja jättäytyy muista jälkeen ja tekee sen niin, että muut eivät huomaa sitä. Riittääkö hiivintäsi tässä haasteessa? Ei riitä, mutta Nial puskee. Hän on epävarma, koska hänen suunnitelmansa käy hänen kollegoidensa intressejä vastaan. Eikä siltikään riitä. Nial yrittää puskea, mutta omien taakkojensa alla Eltrid, sinä teistä 4 huomaat, miten Nial jättäytyy jälkeen ja lähtee hiipimään kohti tätä vetäytyvää vesimassaa. Eltrid, miten toimit? Nial, mihin menet? Brev ja Thomas, missä he ovat? Ja todellakin te kuuntelette hetken aikaa ja pian te kuulette Brevin ja Thomasin äänet. He ovat päässeet ratsaille ja he huutavat: Täällä raudoittajat! Täällä näin! He selvisivät. Hyvä, jatketaan. Ja tämän sanottuasi Nial jatkat muiden kanssa Kyllä. kauemmas tästä vedestä ja sen kaiut jäävät syvälle yöhön, mutta koskaan ne eivät vaimene täysin. Mutta ainakin hetken aikaa te tiedätte jättäneenne kärryt nyt taakse. Olette kuulleet niiden rusahtavan vesimassan alle. Te olette omillanne, mutta turvassa. Ja siitä kertoo seuraava luku. Te olette päässeet syvälle säkkipimeään tuhkaiseen metsään ja vesi kuuluu enää etäisenä kaikuna pimeydessä. Teillä on mahdollisuus hengähtää. Te olette onnistuneet saamaan Minuarin ruumiin, Nialin kantamana sadonkirjan sivujen arkun, sekä Thomas ja Brev ovat onnistuneet ottamaan kumpikin 2 käsikanuunaa matkaansa, joten teillä on ainakin 4 tuliaseista tallella, vaikka loput vaikuttavat jääneen murskautuneisiin vaunuihin. Te hengitätte syvään, kuulen ainoastaan toistenne rasahtelun yössä, joka edelleen tuoksuu palaneelta tuhkalta. Gustav vähän turhautuneena heittää Minuarin ruumiin maahan viereensä ja kävelee Nialin luokse.
Sade alkaa laantua, enää himmeä höyry kohoaa ruumiista. Nyt katsotaan, että miten johtamisen taitosi onnistuu. Nyt on se hetki. Epäonnistumisen jälkeen. Miten toimitaan? Johtaja. Vai epäonnistumisen? Me olemme kaikki elossa. Tuollaista uhkaa vastaan. Minä luulen, että se on aika suuri onnistuminen. Eikö totta? Voimme kysyä Aivarilta tästä mielipidettä. Onko kukaan nähnyt Grimmiä? Toinen niistä miehistä kysyy. Hän taitaa olla vielä rannassa, pitäisikö käydä etsimään? Grim. Me emme palaa enää rantaan. Mutta entä käsituliaseet? Entä jos ne päätyvät väärin käsiin? Siitä voi tulla ongelmia meille ja muille. Meillä on täällä vaarallisimmat asiat mukana. Meillä on taikuutta, meillä on Minuarin ruumista. Me emme voi riskerata niiden joutumista tämän korruptoituneen järven pohjalle. Riski on liian iso. Mitä sanoo johtaja? Niin. Mitäpä kai sitä yhdestä peikon elämästä. Vai mitä, Gustav? Sinä halusit mennä järven vierestä. Kanna vastuu. Hyvä on. Minä kannan. Me jatkamme eteenpäin. Tämä sota ei yhtä peikkoa kaipaa. Käskystä. Nämä kruununkaartilaiset vähän painaa päänsä ja lähtee sitten hevosten selkään. Teidän onneksenne pienen ajan päästä myös teidän hevosenne ovat koulutettuina palanneet teidän luoksenne uhan vältettyänne. Ja te nousette ratsaille. Kenellä on Sadonkirjan sivujen arkku, kenellä on Minuarin ruumis ja miten jaatte tuliaseet? Ehdotan, että Minuarin ruumis kääritään vilttiin. Hyvä ajatus. Tuo Usvan tulo, se ei ainakaan voi merkitä mitään hyvää, joten kääritään. Aurelio, huolehdi sinä tästä ruumiista ja sen käärimisestä ja ylipäätänsä sen kuljetuksen turvallisuudesta. Sinä taidat tietää siitä eniten. Mm-hmm. Gustav muistelee ja arvioi ja tutkii hieman karttaa. Kuinka pitkä matka meillä on vielä määränpäähän? Riittääkö Gustavin havainnointi kertomaan hänelle? Ei riitä. Tällä hetkellä on niin säkkipimeä, että edes soihdun tai vastaavan valon sytytettyään karttaa on hyvin vaikea nähdä, ja te olette ajautuneet sen verran tiheämmäs metsään, että tarkkaa sijaintia Järvilinnan vierellä on vaikea päätellä. Mutta muistelisitte kuitenkin tulleenne reilun viikon, joten todennäköisesti ainakin reilu viikko matkaa on vielä edessä. Eikä se sitten auta muuta kuin matkata eteenpäin. Kyllä. Pitäisikö kanuunat hajauttaa, ettei ole kaikki yksille ihmisille? Onko meillä kuinka paljon tätä mustasuolaa ja ammuksia? Minä onnistuin nappaamaan tästä muutaman säkin ja näitä käsikanuunoita on yhteensä 4 kappaletta ja tässä on säkki kuulia ja säkki mustaa suolaa. 4? Niitä oli paljon, oli pimeää, en nähnyt tarpeeksi. Ettekö te saaneet enempää kuin 2 käsikanuunaa mieheen? Meidän piti myös ratsastaa hevosilla. Me otimme sen, minkä saimme siinä ajassa. Anteeksi. Selvä. Käsikanuunat ovat raskaita. Ne saattavat haitata ratsastamista. Enkä usko, että niille välttämättä tulee välitöntä käyttöä. Vai mitä mieltä olette? Ehkä pakkaan menne vain hyvin. Olen samaa mieltä siinä. Sopii minulle. Tehdään niin. Te pakkaatte nämä käsikanuunat todennäköisesti tehden jommankumman kaartilaisen hevosesta tällaisen kantojuhdan, johon voitte myös suurimman osan matkatarpeista ja muonavaroista pakata satulalaukkuihin. Ja sen jälkeen te jatkatte matkaa ensin yön turvin
kauemmas tästä yhä yössä kaikuvasta järvilinnasta. Yön tunnit lipuvat hiljalleen eteenpäin. Onko näiden tuntien aikana jotain, mitä vielä teette vai jatkuuko vain hiljaisuus aamuun saakka? Jos pysähdytään jossain vaiheessa, niin Aurelio voisi tarkistaa, kuinka monta sivua on jäljellä. Tai että ovathan kaikki sivut jäljellä. Niall pitää arkkua lähellä itseään ja pitää huolen siitä, että lukko on helposti avautuvassa asennossa. Niall, ovathan kaikki sivut tällä? Oletko tarkistanut? No eipä ole ollut aikaa. Haluatko sinä tarkistaa? Mielelläni. Ole hyvä vaan. Aurelio, avatessasi arkun huomaat, että 4 sivun sijaan nyt siellä onkin vain 3. No, riittääkö? Tältä puuttuu sivu. Mitä? Sanoin, että tältä puuttuu sivu. Tulkaa vaikka itse katsomaan. Muistan aika varmasti, olen niitä sen verran tutkinut, että täällä on ollut. Onko ne sivut jollakin tavalla niin hohtavia tai onko niissä... Ne näyttävät tavalliselta kellastuneelta paperilta, mutta ne kantavat merkillisiä taianomaisia riimuja, sellaisia, joista ei voi erehtyä. Ne kaavat, mitä niihin on kirjailtu, ovat taikuutta, mutta tavallisia katseelle. Aurelio vertailee omia muistiinpanoja ja etsii sen, mikä puuttuu, luonnostelman siitä. Ja niiden muistiinpanojen myötä, mitä olet tehnyt, puuttuva sivu on ensimmäinen teidän sivuistanne Jokivälin kylästä. Spiraalimainen kuvio, joka on ollut rintakehässä tämän vanhan haltijan loitsijan muututtua puuksi, mutta sieltä irti saatuna. Lukon on Se täytynyt sivu. aueta. Miten Oliko- se on voinut aueta? Katso itse. Minä katson sitä. Se on ollut meillä tasan tarkkaan siellä kärryssä lukittuna. Ja se oli lukittuna vielä, kun me olimme telttailemassa. Kuka on jättänyt sen tuollaiseen asentoon? Kenellä on avaimet? Johtajalla. Sinä, Niall, olit ainut siellä kärryssä sen arkun kanssa. Niinkö sinä ajattelet, että minä olisin ottanut sivun? Mitä minä sillä teen? Minä en puhunut mitään sivun ottamisesta. Minä puhuin huolimattomuudesta. Mutta nyt kun mainitsit sivun ottamisesta, niin... Jos minä olisin sivulle jotain tehnyt, niin minä olisin tuhonnut sen. Näit mitä yritin laivassa. Riittääkö tällä paineen hetkellä Nialin huijaus vakuuttamaan muut? Ei riitä, mutta Niall puskee. Hän on pelästynyt muiden syytöksestä. Riittää! Ja jopa sen ärtymyksen ja oikeutetunkin vihan läpi Gustav Nialin sanoissa tuntuu olevan perää ja Eltrid muistaa, että näin Nial on todella yrittänyt sivulla tehdä. Gustavin epäilyksen ilme muuttuu pettymykseksi ja hän vislaa kotkapilliin. Kivinokka saapuu maahan ja Gustav näyttää sivuja Kivinokalle. Kivinokka astelee katsomaan, pää hieman nykien. Etsi. Ja kirkaisun myötä kotka kohoaa siivilleen ja lähtee yössä silmätarkkaillen liitämään matalalla. Olisit voinut pyytää sen etsiä samalla muutaman käsikanuunan. Minä, Niall, odotin sinulta todella paljon. Minä olen todella pettynyt sinuun. Pitäisikö meidän leiriytyä ileksi? Olemme kaikki varmasti aika väsyneitä. Mitä johtaja sanoo? No, ehkäpä tämä
minun johtajan pestini on sellainen, että jos sitä kaikki eivät allekirjoita, niin minä luovun siitä. Luuletko, että pääset noin helpolla? Sinä olet johtaja tehtävän loppuun asti. Jos minä olisin johtaja, todellinen johtaja tässä tilanteessa, niin minä olisin hävittänyt sinut jo tästä ryhmästä kapinoinnista. Miten sinä puhut johtajalle? Ja miten sinä kehtaat epäillä minua? Kuules, nulikka. Johtajuutta ei saada. Se ansaitaan. Ansaitse se! Minä otan ensimmäisen vahtivuoron. Gustav poistuu. Te käytte näissä jäätävissä tunnelmissa yöhön vaihdellen vahtivuoroja, tarkkaillen tummaa pimeyttä, mutta tällaisen illan jälkeen se, että kuinka palauttava edes pidempi lepo on, se riippuu teidän omasta henkisestä ja fyysisestä mielentilastanne. Riittääkö teidän tahdon voima tai kestävyys palautumaan tästä yöstä, vai jäättekö puolitiehen? Puolitiehen. Eldrid jää myös puolitiehen. Riittää. Riittää. Eltrid, Nial, tämä yö on nostattanut paljon ajatuksia, jotka pyörivät sisällänne, ja palaudutte yhdestä taakasta tai haavasta, mutta ette sen enemmästä. Kun taas Gustav ja Aurelio, siinä missä Nialin niskurointi on nostattanut tunteet pintaan Gustavilla, niin päättäväisyytesi kantaa sinut tämän läpi, ja Aurelio tietää olevansa asemassa, jossa hän voi tarkkailla ja odottaa omaa siirtoaan. Te palaudutte kaikista haavoista ja kaikista taakoista. Ja aamun sarastaessa kivinokka palaa herättäen nukkumaan menneen Gustavin levitellen siipiään, mutta mitään sivua ei ole hänen mukanaan. Ja kun kirkas aurinko nousee oikein pistellen silmiä, te valmistaudutte jatkamaan matkaa. Gustav hellästi silittää kivinokan nokkaa. Kiitos, ystävä. Mene lepäämään. Ja tämä lintu kohottautuu jälleen siivilleen ja lehahtaa hieman kauemmas teistä. Seuraava matkan vaihe vietetään yhä tässä jännittyneessä ilmapiirissä. Ja päivän kääntyessä te saavutte leveälle ja laajalle, matalalle joen suistolle, jonka te pystytte kahlaamaan ylitse hevostenne selässä. Ja te pääsette Järvilinnan toiselle puolelle, jossa avautuvat Kallissalon vehreät metsät, ja äkkiä ympäröivä maa tuntuu muuttuvan tämän harmaan tuhkaisen metsän jälkeen lähes epätodellisen vehreäksi. Te näette nyt sen alkukevään, josta ei ole ollut tietoakaan poltetun itärannan puolella. Sekametsä on täynnä vaaleita vehreitä lehtiä, tummia havupuita sekä hiekkainen tie puhkoo metsän kasvillisuutta, kuljettaen teidät läpi tämän Kallissalon metsän, joka on kuninkaiden metsästysmaiksi varattu ennen kuin siitä on tullut osa teidän reittiänne sodan alettua. Mitä tapahtuu tämän matkan aikana ennen kuin päivä kääntyy iltapäiväksi? Nial välttelee Gustavin katsetta. Hänen sisustaan polttaa tuo lause, mitä Gustav sanoi hänelle. Ansaitse se. Gustav menee Aurelion luokse samalla kun he matkaavat eteenpäin.
Aurelio, olisiko sulla mitään käsitystä, miten me voisimme jäljittää sitä sivua? Kun niiden toisten sivujen avulla, kun minä näin, että ne ainakin Minuarin käsissä jotenkin vetäytyvät toisiaan vasten. En usko. En usko. Minusta tuntuu, että ei se ole voinut vain hävitä. Mitä ajatuksia sinulla on? Ei vielä mitään konkreettista, mutta ehkä on hyvä selvittää totuus siitä. Puhua kaikkien kanssa yksitellen. Brevin, Thomasin, me emme tiedä heistä mitään. Totta. En usko, että se on vain hävinnyt kuitenkaan. Se on lukitussa arkussa ollut kärryssä. En tiedä, voi myös olla toki, että Minuarin ruumis on reagoinut niiden kanssa jotenkin. En tiedä. Minä, Aurelio, luotan sinuun tässä. Sinä olet avain tähän mysteeriin. Minä en pysty tällä hetkellä enempää asiaan vaikuttamaan, mutta minä luotan sinuun. Gustav jatkaa eteenpäin. Päivien aikana te jatkatte matkaa, teette leirejä, vietätte valppaita toveja öisin kukin vuorollaan ja ratsastatte ja jälleen ratsastatte ja päivät alkavat venyä ja vaihtua, kunnes te alatte lähestyä metsän reunaa ja nyt karttaa tutkiessanne tiedätte, että sen ylitettyänne vie enää muutama päivää peltomaiden poikki ennen kuin te pääsette pääkaupungin luokse, mutta vielä metsän reuna on tavoittamatta. Aurinko on korkealla teidän ratsastaessanne eteenpäin. Onko tässä kohtaa jotain, mikä kiinnittää vielä teidän huomionne, vai jatkuuko matka? Niall tarkastelee, miten Thomasin ja Brevin matka kulkee, millaisia matkatavaroita heillä on mukanaan, missä heidän laukkunsa sijaitsevat heidän hevosissaan ja niin edelleen. Olet pistänyt jokaisen näistä asiasta tarkasti merkille, ilman että Thomas ja Brevi, jotka tuntuvat vetäytyneen teistä muistelemaan Grimiä, heidän ystäväänsä, he eivät tunnu kiinnittävän teihin enää sen enempää huomiota kuin on aivan välttämätöntä. Tämä matka ei tunnu kummallekaan heistä enää sellaiselta uroteolta, mitä he alkuun ajattelivat sen olevan. Te Aurelio voisi käydä Eldridin juttusi. ja jonkun leiriytymisen aikana lähellä metsän reunaa, jota ihan ette vielä näe, Aurelio lähestyy Eldridia. Hei, olet kenties kanssani samanlaisessa tilanteessa. Toivottavasti, että heillä kahdella on. Kuulit kyllä. Kyllä. Mitä mieltä sinä olet? Minä tiedän, että lupasimme Nialille, ettemme kerro tästä tapauksesta Gustaville, mutta minusta meidän täytyisi kertoa. Luuletko, että tarkoitin tätä sivua. Luuletko, että se liittyy jotenkin tähän sivuun? Minusta tuntuu, että se saattaisi jotenkin, se ainakin minun luottamukseeni vaikuttaa. Vaikka totta kai luotan Gustaviin ja luotan siihen, että hän on valinnut Nialin johtajaksemme, jolloin Nialin pitäisi olla pystyvä johtamaan meitä. Mutta kuten näit, myös Gustavin luotto horjuu. Minä käyn jututtamassa vielä muita, mutta ideasi ei ole huono. Kiitos. Ja minne Aurelion matka tästä suuntaa? Nialin luokse. Ja lähestyt Nialia, tämän leirin aivan toista reunaa. Jotkut nuotion jämät ovat siinä lähettyvillä ja muutama hevonen ruohoa syömässä. Ja Nial, miten Aurelio löytää sinut? Aurelio löytää Nialin
nojaamasta käsinsä ja katselemasta kohti taivasta. Hän on omissa ajatuksissaan ja omassa rauhassaan. Aurelio viipyy sinne hetken hiljaisuudessa. Niel. No mitä nyt? No, siitä sivusta. Joko taas? Minä en lopeta ennen kuin tiedän, mitä sille on tapahtunut. Luulen, että sille on tapahtunut jotain, se ei ole vain kadonnut. Niin. Niel, Mitä sinä ajattelet? minä en syytä sinua mistään, mutta asia on niin, että sinä olit kärryssä Arkun kanssa. Ethän sinä ottanut syystä tai toisesta tätä sivua. Miksi minä olisin ottanut sivun? Minä en kysynyt sitä. Sillä ei ole minulle väliä. Minulle on väliä, että missä se sivu on. Jos Minä se on en sinulla, tiedä. Minä en tiedä, missä se sivu on. Minä luulen, että minä olin huolimaton. Ja minä en saanut otettua sitä niin, että se ei olisi... En voi olla varma, etteikö se olisi auennut, kun revin sitä arkkua sieltä vankkurista. En muista. En tiedä. Voi olla, että se on minun syytäni. Aurelio on muutaman rauhallisen hetken antanut Vanialin puhua ja haluaisi käyttää valheenpaljastajakykyään. Siinä tapauksessa riittääkö sinun havainnointisi paljastamaan jotain syvempää? Ei riitä, mutta Aurelio puskee. Tämä koko sivuruljanssi alkaa uuvuttaa Aureliota. Riittää. Ja sen sepitteen, joka on nostattanut kenties oikeita tunteita Nialissa pintaan, alat nähdä sen alta haavoittuneen pojan, joka on valmis tekemään mitä tahansa tavoitellakseen jotain, mitä et aivan näe, mutta ainakin omaan harkintaasi alkaa nyt olla päivän selvää, että se sivu ei ole voinut vain kadota ja että on vain yksi henkilö, joka todella olisi sen voinut ottaa. Aurelio huahtaa, venyttelee hieman ja istuu sitten Nialin viereen. Olenko minä sinusta epäonnistunut johtajana, niin kuin Gustav sanoi? Ei. Ethän sinä ole oikeastaan aloittanut vielä. Meillä on ollut vain yksi iso ongelma ja se nyt ei näytä mitään. En olisi itse voinut tehdä paremmin. Se nyt ei tee hyvää johtajaa, mutta on se mittari jollekin. Niin. Niel, sinä tiedät, että sitä sivua ei voi tuhota, etkä sinä osaa käyttää sitä. Jos sinä veit sen ja et halua käyttää sitä, niin olkoon niin. Minä haluan vain tietää, että se on turvassa. Aurelio, jonain päivänä minäkin tiedän, mitä sinä haluat. Ja sinä päivänä, kun minä sen tiedän, sinä voit toivoa, että sinä olet tässä hetkessä toiminut oikein. Sovitaanko näin? Minä haluan vain tietää, onko sivu turvassa. Se on kaikki, mitä minä kysyn. Todennäköisesti järven pohjassa, turvassa. Aurelio, sivu on turvassa. Aurelio nousee ylös, puristelee vaatteita. Muistan Nielle.
Muista oma asemasi tässä ryhmässä myös. Ai johtajan asema. Ei johtajan asema. Vaan se toinen. Niin. Minä muistan. Aurelion nökkää poistuu. Aurelion lähtiessä Nial tuntee ihan pientä lämmintä kipinöintiä kämmenissä. Jotain, mikä lähettää kylmän väreen koko kehon poikki, mutta katoaa ennen kuin tuntoaistisi on kunnolla tavoittanut sen liiankin tuttua syytä. Ailen, jos sinä kuulet minua. Minä tein siirtoni. Sinä teit siirtosi. Saattaa olla, että seuraavan siirron joudumme tekemään yhdessä. Ailen. Tunnet pienen kihelmöinnin palaavan ja vieressäsi oleva kytevä nuotio ja sen punaiset hiilet. Hetken verran niihin hiiliin taittuu kellertävän vihertävä hehku, jolla ei aivan täysin voi olla luontevaa paikkaa. Sivu on turvassa. Te jatkatte matkaa ja me jatkamme seuraavassa luvussa. Lähestytte nyt ratsain Kallissalon metsän reunaa. Näette jo suuret peltomaat, jotka ovat alkaneet kukkia pienine maataloineen, mutta hiekkatien eteen on kaatunut 2 valtavaa puun runkoa, jotka estävät teidän kulkunne. Ja kruununkaartilaisten hieman huokaistessa ja alkaessa hevosineen katsella tiheämmän metsikön poikki vaihtoehtoista reittiä, mikä mahdollisesti on löydettävissä, koska nyt ette kuljeta mukananne vaunuja, niin ennen kuin tämä ehtii aivan edetä heidän osaltaan, niin joku muu ääni kiinnittää teidän huomionne. Kimeä tiuku, joka kilahtaa jossain oksien ja vehreiden pensaiden seassa. Kuuletteko te tuon? Joku pieni kello. Aseet esille. Uusi tiuku, tällä kertaa toisella puolella hiekkatietä. Sitten 3 teidän takananne, 4 jossain kaatuneiden puunrunkojen lomassa ja sitten niitä alkaa kuulua pienenä väreilevänä helinänä, joka on ympäröinyt teidät täysin. Kruununkaartilaiset mutisevat toisilleen. Voisivatko nuo olla mustan narrin tiukuja? Ja ne lähestyvät Pysykää yhteen. yhdessä. Te alatte nähdä metsän tummien vehreiden puskien hämärässä mustia huppuja. 1 toiselta sivulta, 2 kolmannelta ja takaakin päin näyttää joku lähestyvän. Ja kun te vetäydytte lähemmäs toisianne, te näette kumaraisen peikkomiehen, joka heilauttaa itsensä lähellä tietä olevan rungon päälle. Hänellä on vähän luonnottomankin pitkät raajat ja musta liivi, joka jättää tatuoidut käsivarret paljaiksi. Te näette mustan narrin hatun tatuointina lähellä rannetta ja lähellä olkapäätä merkin, jollaista Holvin papit ovat lailla kieltäneet käytettävän Nameleonissa mustan, kalloa muistuttavan pään, Pelgirin symbolin. Tämä pitkäpartainen, luihu, laihakasvoinen peikkomies katselee teitä ja pyörittelee kummassakin kädessä veistä. Kas. Mitäs onkaan mustan narrin haaviin sattunut? Siinähän on sinitakkeja, raudoittajia,
Mahtaakohan olla niitä, mitä talonpojat lauloivat lähteneen Davrenin tornilta? Narri joutui laittamaan aika monta haavia tielle. En olisi uskonut, että me ollaan ne, joihin te jäätte sätkimään, mutta hyvä tietää, että tämä pieni polku ei ollut aivan hukkareissu. Kuka sinä olet? No, Svart, tietty. Mustasta narrista. Talonpoikien etuja ajavia hyväntekijöitä, sellaisia, jotka välillä kurittaa aatelistoa ja papistoa ja pitää varsinkin huolta, että kaikki tuollaiset kovat korkea-arvoiset soturit, kuten te, maksavat tienkäytöstä tullia. Vai maksavat? Luuletteko te, että meillä on jotain rahaa? Mutta musta narri tietää, että rahaa arvokkaampaa on tieto. Ja meillä on tietoa siitä, että teillä on jotain paljon rahaa arvokkaampaa. Mitäköhän mahtaa löytyä tuosta kovin kovasta nyytistä tuon hevosen takaa. Jonkinlainen ruumis puolestaan noiden kääreiden alla ja myös talonpojat ovat kertoneet jostain arkusta, jossa on jotain paperia. Jos minä olisin pahamaineinen rosvo, niin minä ainakin tiedustelisin kunnolla. Tuossa on haltijan ruumis, mestattu, epäilty taikuuden käytöstä. Olemme viemässä sitä kohti pääkaupunkia. Ja arkku, niin. Haltijat tykkäävät kirjoitella kaikenlaista, osa todistusaineistoa. Ole hyvä, katso itse. Riittääkö Nialin huijaus puhumaan tämän läpi? Ei riitä. Siinähän tapauksessa raotan mieluusti sekä arkkua että noita kääreitä. Ja tiedän kyllä maineenne, jopa sinun myrskyn surmaaja. Mutta nyt sinulla on surmattavana ihan jotain muuta. Mutta jos minusta on kiinni, voimme jättää sen tekemättä. Minä vain otan pienen tullin ja pääsemme kaikki jatkamaan matkaa. Ehkä yhden asian sinulle ei tietämättä raudoitteista. Me emme neuvoittele. Ja Gustav laukaisee varsioisessa häntä päin. Ja tästä hetkestä me jatkamme seuraavassa jaksossa.